Miksi jännittää taas niin vitusti? Totta. Ai paska. Tuli muuten paska hätä, kun mainitsit paska. Toivottavasti Viina. se meni ohi pienemmällä. Pillu. Heti tekee meille pillu. Ei mitään, tää vittu tunnin mittainen peisleppi. Vai onks tää täyspikiakka? Oh, voi perkele. Voi perkele. En jaksa tulla vielä greeniin kyllä. Jes, on täystä. En minäkin. Paljon sitä mäkkiä nyt bensaa? Mä ajattelin laittaa jotain 40 ehkä, 45 siltä väliltä. Paljon se on klikkejä täydestä tankista? Mulla on gallonat. Hyvä. No sä voit laskea sen silleen, että gallona on 3,8 litraa, niin mä en se nyt on silloin 12 gallonaa about. 12 gallonaa kun otat, niin se on no siis kun tässä lasketaan niinku liittoa tai niinku laskee litroittain, niin tässä voi sitten laskea, että 25 klikkiä. Tää kestää kyllä ikuisuuden. Montahan meihemiä tulee tässä. Ei. Ei ihan, kyllä se on vähän pienempi. No niin, sit lähtee. Monta meihemiä varmuutella. Gallona, niin. Niin ja siis, olis tää britti vai jenkki gallona, olis tää kuiva vai märkä gallona? Ei. Niin, kyllä, oiski. Mut sehän olis tää, oliks tää pitti helppo? No on, siis siinä on kiva ylämäki, johon jarruttaa. Juu. Mitä sä sanoit, joku 40 litraa? Niin. Tesnaukki, sanoitko et 40? Mitä 45? Mä laskin nopeasti, että 40 litraa, jos on 4,6 kierroskulutus. 4,6 ainakin näytti mulla dässä. Niin. Minä kattelin, että Ford jos meni joku 4 litraa. Vähän vajaa. Eli varmaan 4 litraa. No mä otan sitten 45. Että no se on taas 4,5. Siinä hävii sen pari sekkaa, mut niin... Ei se ainakaan minun peissiin vaikuta. Juu. Mm. Ja meihemissä vielä vähän enemmän. Joo, siis mä oon... Mennään ajassa Daytona sitten. Good luck all. Mitä vittuu mä tein äläsi olla oikeesti? Ei mulla tällaista peissiä mitään toivoa ajaa kisassa. Niin, minäkin ihmettelin. Ja mä ajattelin, että viimeksi ajanut täällä joku ihan pimeä kuoli läpi. Niin, mä ajoin viimeksi jonkun draft... Holmin drafteissa ajoin viimeksi täällä joku ihan maagis. Ole pentla. Sit kaikki tuli vaan kympilöihin. Aujiikin lähti mun takaa. Kikki ajaitpa porukka kovin. 4 litraa enemmän kuin viimeksi. Kakka safety car. Vahvat viit. Mikä vitun sääntö tämä on? Mitä? Tämähän on ikin vanha sääntö. Ei niin viime vuonna roadilla. Ei oo roadilla tällaista sääntöä. Mikä hetki? Eiku niin? No mutta siis sehän on... Sehän on parempi, et se kasaa sen, tai niin. Se lähtis se letka vähän purkaantuu paremmin. No jos, siis... No niin, se tarkoittaa sitä, että paalusta ei oo vittuakaan hyötyä, kun kakkosruutu voi ottaa paremman lähden. Ei voi ottaa, kun se ei voi olla sun edellä. Sama mikä on... Kakkosruutu on paalu vaikka. Ja siis niinhän se on oikeesti. Toinen ruutu, niin oli paalu. Oikeestikin lähetään vihreälle. Ei, kukkana ykkönen. Ja sullahan on sisälinja T1. Oikeesti se sääntö menee niin, että jos sä näet vihreän lipun, niin sä saat painaa kaasua. Siis niin kuin fyysisesti näet. Näin niin, vihreän niin. Lipun. Koska Rolexissa siis kävi niin, että joku kauempaa näki ja ampas kaikkia ohi. Ja vaan näki tuo jossain. Eli kansii käydä laserileikkauksessa. Joo. Ottakaa sit hyvät vaumit T1. Mut kyl vituttaa, jos on punaviher värisokee. Vittu kun nää vihreitä ollenkaan. Mitä vittu? Heiluttaa keltaista lippua, niin sitten lähtee vaan... Täällähän oli jo melkein meihem. Jaha, joo, kohti neljäksä perään. Voittattia ei käydä turhaan. Turhaan. Oliks Ossila vielä porossa? Ei oo. Okei. Okay. Ei mene tehot siis. Se on hulluja takana. Mitähän sieltä touhutaan oikein, kun tää tulee jotain vittuja lentelee? Täällä oli melkein meihin, mitä olis kinkissä. Joo, täällä peräisen päin. Mä oon siellä 4-4, niin... Täällä oli aika tiukka. Mä oon 4-2 tässä. Piti mä jossain nurin sille. Stiilo, millä siellä sä oot? 14. Jumalalta, jätkä on mennyt kova. Jep.
Kohta mulla on tää kuolisetti tässä kisassa, että saa nähdä mitä tästä tulee. Niin bensat on sentään. Bensat on tällä kertaa. Mä laitoin pikkasen vähemmän rakeen, että... Tää on hyvä, että tulee vihreä täällä hoitana mutkassa. Green, green, green! Vittu, mikä kasa eläkää on joku päivä. Hirvees bussissa. Juu. Hullu check-up, meni sinä ajaa perään. Melkein matka. Saat ero tulla sinne ulos. Still there. Hold your line. Tuo on ahasta. Mä oon siellä freevaili vaan. Ihan sen sijaan. Remexen perästä. Sori. Tulee Samin takana tuon kolmen rinnan pistää kohta. Vittu, tänne tuli pommit murri. Sarava veti kun on pommit tänne. Tällä parkissa saatana. On joo, siis tää kärjeskin vaikka mä oon nyt jo puheeksesta jotain. Joo, musta tulee tää kaikki ohi. Yritän ottaa varovasti. Vapat Racing vähän pappailee täällä. Uhu. Mennäkö sitä meihin? Vitut kun oli. Puna kun yhtys. Rikki pystys T1. Oli tai Ford. Joo. L1. Poroke. Uppo köyhää, ruhti köy, rikasta. Car on your left. Stay on the right. Clear. Ja täällä sitten mun muona on edessä. Jaa, Pasinissin. Varvaa. No, mulla näköjään siipeä aika reilusti. Kaikki menee haltana ohittu. Mä en pysy ruffin perästä rafteessa. Mä pysyn just ja just. Joo, ysi siipi ei oo kyllä best, mutta pysyy vähän radalla. Ui vittu, saadaan ne ykkösen jälkeen meihin. No näköjään, kun Nissinenkin vähän... Täysiä tulee. Lammi vaan pisti ihan tylysti, niin ton... Ton, olisiko ollut Remexen seinälle, kun pääsi tuota Saravoa. Siellä oli taas joku antanut sille tuolla streamin chatissa dollaria pistää joku pihalle. Laittaa varmaan mut. Killist. Ääntö sun tää autokin johonkin. Saatan antaa suora simuillakin. Mä en saa Samia kaiskiin. Mulla on kakkoa ja mairittelua suora vauhtio.
mäkin pysyn Nissisen perässä just, mikä on ruffilla. Pääsin aina tuohon rinnalle. Ihan perään, mä en päässyt sen rinnalle asti. Ja sit se laittaa oven kiinni, kun niin se pystyy jarruttaa myöhemmin. Ake tulee kovautus perässä. Vittu pemari kulkee ihan miljoonaa tässä suoraan. Ei vaan lammi pääse millään. No nyt alkaa repiä, kun pääsee juuri. Kaksi läppiä, koko 4-2-3-4-1. Ja ketään ei ole eikö ohittaa. Mä oon kahdeksan sijaan noustunut. Mä olen ihan samalla sijalla kuin lähtiessä. Mä oon tippunut kaksi ja... Mä pääsin startispuolueen ohitte, mutta... Mä oon kyllä ajanut nyt kaksi kertaa kinkissä pihalla. Saanut pidettyä. Joo, tää valuu kinkis pihalle tää kuolisetti. Se pitää nostaa aika paljon. Jep, niin pitää. Se on painava. Mutta ei muillakaan ole helppo. Mä voisin tulla ohi. Näköjään tää tulee musta ohittajien jengiä. Forward ja Mayhemi. Vittu jimi! Neljän rinnan. Ja se oli siinä. Voiko... Ah, noni. Voiko näin kapellaralla edes vetää? Se oli siinä. Neljän. Mitä helppoa? Jaa, täällä Mayhemi. Tää kärjys. No. Täällä on muuten vitummonen Mayhemi takana. Joo, mä olin täällä. Nyt on kyllä mehenää Mayhemi-naiseksi. Tää... En mahtu, kun se puhua. Keskelle suoraan väliin ja sit mä olin tos nurtsilla kattomaan. Porukkaa vaan lentää. Joo, helvetin monen Mayhemin jota tuolla perällä. Mikä ihme siinä oli? Minä yritän väistellä Mayhemin, ennen takana tullaan vaan päälle. Se on reilu kerran. Oh, tuo auto paska. Vai kaikki on? Tos lähestän jo tämän. Vittu jarrut päällä tuli Mayhemin ja sit tommonen pien klikki ja auto paska. Tää on heikko. Vittu tälläkin kun tänne mettäosuudelle tulee Mayhemi, niin sitä ei väistä tai se tulee heti eestä. Tais olla kyllä meikäläisen Mayhemi myös. En tiedä mitä se sen jälkeen tapahtuu. En tiedä kun enää sivuille, mutta... Tultiin molemmilta puolilta mua kylkeen vissi. Tulee vaan sit osaa huuta. Mitä? Ryttyhän sinne paino kahden auton väliin ja Mayhem oli valmis. Joo, just kerkesin kanssa pistää ströömin läpi. Just elämän karut kävyt. Ja Häkkinen nousee. Nyt on mua. Tilkkaa, oliks se niin? Kyllä on ole. Ehkä liian sisällä tossa. Tuleeko jikki ohi taas? Jikki ohi. Iku lentelemään. Clear on the left.
petäjän kehältä kyllä ajaa enää nyt, että se on. Täällä on kunnon juna. Mulla on kyllä semmonen setti, että täällä ei vittu ohiteta ketään. Mulla on semmonen setti, että täällä voi päästä maahan. Jep, tää on ihan saatana helppo ajaa. Jep. Ja silti täältä menee oikeesti aika kovaa. No siis mä jään suorilla, että mä niinku ohi pääse kenenkään. Tarvitut korjaukset, 33 minuuttia. Aika. Se enduraa se kisaankin vähän liikko. Ei vittu. Mitähän me korottiin sinne silloin tietona 24:een? Koska nyt on yli tunti. Vittu kun ei pääse. Ihan mennään tässä Teemun perässä saatana, mutta ei. Pääsiskö? Me korjattiin teittona 10 sekuntia. Koko kisa-aikana alta. Ihan liian pumassa. Silleen voittaa kisaa. Ei, ei oo ollut rellekisaa ollenkaan. Sitten toi rekuredi pitää korjata, että saa lihapullon pois. Juu. Joo, niin se oli kisaa tässä. Mulla on 8 minuuttia. Eli ei. Eikä kyllä ollut muutenkaan. Jos sinulle tässä on aikana lämmintä. Mä ois pitänyt vaan laittaa sen vaikka. Nyt lakastilla. Joo. Mulla ei pätkinyt kyllä ollenkaan ääni, vaan pätki. Niin siis, mulla se pätki ääni lakastilla. Juu. Ajattelin, että koska oli tuo meihin, että minäpä kujahdan tästä välistä. Ei mennytkään silleen. Ei mennyt. Jotain vaikka kämmäsiin meikä ees vähän, ja sitten katsoin, että siihen mahtuu. Jaa, se oli Iku, joka pisti mut paskaksi. Iku oli ainakin jossain meihemissä. No joo, minä jarruttelen tuohon meihemiin, niin se pistää kekkailee. Pistää renkaan nurmikalle, jos pinnaan pääsee. Siinä ei varmaan näy sitä tota... Pääsee siellä on meihemeessä. No sehän näkyy se meihemi tuota kilometrin päähän. No niin, se näkyy, mutta en mä tiedä, nyt porukka ei reago. Keltaiset oli kans. En mä kyllä itekään reagoinut sieltä tarpeeksi. Mä driftoon. Koetaan vaan pitää tän lapasesta tässä perässä. Kuhan mulle mitään konkreettista damagea siitä. Takapää ainakin he. Okei. Oikein se tuli, että... Oikein sen kylkeen siis. Ei ainakaan näy mitään. Nyt.
Sun melkkis putoo tähän. Vittu mitä blokkaa. Right side. Keep to the left. Still there. Tässä tosi kiva rata, mutta ihan tätä hidasta oikeeta, mutta täällä ei vittu ikinä lopu. No, se on vähän kikkoilla. Jaha, melkein seinis. Yllättäen. Siellä se on katolla. Kyllä. Saa kato kartin kuski. Monetana se oli ennen tota. Joku 7 jotain. Muistettiinko se vaan lähtis itse? Ihan itse. Ensin se veti tää zoomiblokkeja jo ja... Todennäköisesti se lähti T2 leveeksi siitä. Sellainen tank slapper. Täällä on kyllä kunnon juna. Ja korveranta tulee arkopommeilla perseeseen vittuu. Sille... The best breaks. Mut kun toskin vitun jarruissa, tossa alamäen jarruissa olisi tilaa niinku, tiiätsä, niinku vetää sivuun, jos näkee, että tulos herää. Vittu kun liukuu tää paska. Tontti tulee kovaa tossa perässä. Tulee sun tonteille. Toistaiseksi ainakaan tunnu siltä, että kannattaisi mitään renkaata hirveästi ottaa. Joo, ei mulla mitään ongelmaa renkaiden kanssa. Joo, sitä tuntui ihan yllättävän hyvältä. Mulla kyllä luistelee. Saatavasti parempi kuin spalassa. Ruffeilla taisikin aika paljon luistella, en muista. Oliks Holomi kisas? Ei, ei se jaksaa ja... Pääsee lirkki karkuun. Tähyn ny. Jotkes tää Volvo sinne tää pysähtyy. On se lamaan tielaiva. Se on vitu hidas ohjaus sulla, että sen takia mä en tykkää sen. Ja siellä on joku. Aa, Kokkola. Aui yllättä. Onks se ketään lähellä ees? Haagner tulee vajaa 5 sekan päässä. Ui, sinne meni J-Place. Karuselin jälkeen otti vähän ulkoita. Tai liian ulkoita. Että menee pitkäks koko ajan. Nyt alkaa puskemaan. Vittu, mulla taas alkoi liukua. Vittu, meinasin spinnata niin saatana hienosti tossa tokavikassa mutkassa. Menetin sekunnin saakeli. Ei ollu Eeron perä kaukana. Joo. Meni vähän erikoista linjaa sinne. Ja lirkki menee nyt jo varikolle. Korveranta ajoi mua perää ja sen jälkeen meni varikolle. Samalta kierrokselta. Voisi tehdä semmosen ratkaisun, että menis varikolle, niin renkaat jäähtyis. Niin.
Asiaa nostan eteen. Tää mulla vai? Joo. Jep. Ei käynyt mihkään enää. Mulla tää on ihan niinku... Huhhuh, mikä se ei nyt? Ei vittu. Tulkaa vaan ohi. Mä oon vaan tiellänen. Tai tulkaa, siis yksi tulee ohi. Sanokaa mun sanoneen, mä oon kotti pihalla. No, se on mennä renkaan, että otan kiekskuosi. Ajetaan saatana. Niin. Mä en metelä, kun toi Death Metal näyttää ihan vitu outoa bensalukemiin, mut mulla on tunnin kisan mitta. Tän on. Ui saatana! Sori. Vittu kun nää jarrut ei oikein tunnu toimivaa ollenkaan. Putosikko pahasti? No on Penttisen taakka. Okei. Okay. 17. Eiku 16. Nää on just tilanne. Fuck. Mä siksi et saatana jarrut mennä oikein. Vittu mitä turaamista. Jarrut sitten vielä vähemmän. No joo, mä en tajuu vittu, että miksi toi ei ohittu kunnolla toi niittymäkin. Mä päästän vaan ohi sitten, jos tulee semmonen tilanne, että... Ajataan nyt ensin. Joo. Mihin? Driftoo. Toka vika. Oho! Ahas. Lappalainen se nyt. Huomannut, kun se oli ihan mun perässä. Freebies. Asukus pitkällä. Vaan. Rupee luistelee tää auto silleen, että tää lähtee vaan nelipyöräluistoihin. Tää ei puske, eikä yliohjaa, mutta tää vaan luista.
kun siis kinkki on ainakin niin toi aika mielenkiintoinen ajaa nyt. Ainoa mutta joka tuottaa ongelmia on T2, ja siinä mennäänkin sitten aina niin pitulimitillä, että sitä jää sijaan näin se etu. Saatana. Oho. Jaha. Mä en tältä sinä sisään. Niin mä en minäkin. Okay. Otatko sä renkaat? En mä tarvi. Anta vaan jäi. Joo, niin mäkin vähän ajattelin, että en ota. Stay on the left. Still there. Hold your line. Still there. Hold your line. Clear. Sää kohtaa tuossa vauhtia, mitä jarruttaa. Kyllä näis. Siin ylämäen puolessa välissä, joo. Hyvä on. 45 litraa, joo. Kokeillaan sitä. Missä on pitti? Missä on tossa? Onkohan muuten me liian vähän bensaa? Ei vittu. Nyt tuotin vanon lähden sen. En ihan bensaa. Mä taisin ottaa vähän liikaa bensaa. Mitä Aleksi teki, kun se on tuolla? Kerrankin ihmees. Kerrankin tos liian vähän. Aina tulee ottaa. Ottiks Aleksi renkaat vai mitä sillä on käynyt? Se on musta 500. Joo, se taitaa otti kyllä renkaat, otti viime kisassakin. Ja voitti sen ihan ylivoimaisesti. No, mutta tässä on vähän lyhyempi aika. Huomatta. Päästä kärkeen. Se otti ihan muutamassa kierroksessa ne kiinni, se on tullut viimeksi. Viimeksi oli vähän eri asia. Suoraan pitiltä ja T2 pitiksi. Ei ollutkaan pito. The lead is pitting now. Olis pitänyt kokeilla vähän alternative taktiksia tiimillä.
hain bensaa, sen jälkeen vittu nää renkaat tuntuu ihan kamalaa. Valkeakkaan nyt taas normaali. No mut mä kerkisin spinnaa vai menettää 20. Olisiko jo mukaankin loppuis bensa, tulee maali. Tiukalla. Tästä. Hyvin tuntuu riittävän. Otetaan nyt teemo ajassa lirkki kiinni. Vittu niittymäkin, kun tuli vaan 5 sekkaa mun eteen varikolta. Vittu. Oli. Toivottavasti tuli liian vähän bensaa. Mäkin otan aika heitä karista kiinni. Vittu, että vituttaa. Sija 20 muuttu sija joku pide tää säästömodilla eli ihan ihan täysin. Joo, moottori paskaks. Oi paska. Poikalapsi tuli. Ei vitu vittu. Ai toivottavasti mä nyt... Mä enköhän mä nyt sitten saa ilman takaisin vaan. Et kai. Virki haluaa kyllä ajaa kiinni. Onkohan tontin luulet renkaat, kun se on mun takana. Joo, rekuyred 39 minuuttia. Tän on niin iso. On tietysti kun motti hajalla, mutta kuitenkin. Joo, se on se motti, mikä pamahti mulle. Vaihtaako ne niinku kokonaan paskana olevan moottorin näihin? Juu. Et se ei oo... Well done. Se tuli siihen Daytonan Enduranceen. Niin siis tuli vaihtaa sen, mut siinä menee tosiaan se puoli tuntia. Että jossain joustuksessa taas mennään 15 minuuttia vai 20 minuuttia. Niin, nyt voi melkein niinku kaiken ne vielä korjaa. Paitsi nää skaares varmaan. Ei, tietenkin. Hyvä tommonen 39 minuuttia korjauksia 45 minuutin kisassa. Oh. Kukaan tässä nyt olisi oikeesti kierrokseen jäljellä? Paljon siinä on aikaa jäljellä? 9.55.
ei siihen montaa kikkaa mahdollinen. Max 4. Eikö on 5? Auilla on 10 sekkaa kärkeä, ei tarvitse voittaa tätä kisaa. Mene sekkaa vaan. Pani joo siis, meillä on 10 sekkaa. Aika tiukkaa vetää 5 kiekkaa 10 sekkaa kiinni. Vittu onnistu vetää takaisin ison vaihteen päällä jarrutuksessa, kun heilautin sormia. Päästä jos bensa loppuu. Huhhuh! Melkein missä tuo Teemu tuli pihalla. Muolle putosi niittymään taakse. En taida saada huoletta kiikkillä millään. Vittu kun nää ruffit menee yksin suoraan kovempaa, kun mä draftais. Paitsi mun ruffi. Car on your left. Still there. Hold your line. Clear on the left. Tää puolikaas mä saatu mä eteen. Car right. Clear on the right. Right side. Oi jumala, vittu mikä vauhti oli, just right. Pääsin makuun, niin sit pikkasen hipas rengas nurtseja ja se oli meno. Tuolla tontilla vauhtiin on uusi henkalo. Pihlaja ei osannut tankata. Taas yks uhri. Selviää, että uusasinko mä. Rekkasin sitten minuutti ennen vikaa kierrosta. Me jää AOI, pääsee AOI jäsentää kakkoseksi tässä. Se on vielä 5 minuuttia. Vittu, tuolla on jotain T3 jarrussa, hidas. Fordi. Linjaa.
Joo, kaikki yhtäkkiä vaan veti niinku pois sen eestä viime hetkellä, niin tuli mulle vähän yllättäen. Tuossa piilaja on tossa perässä. Pihlaaja menee uudestaan varikolla. Siellä on taas turattumissa. Olikohan nää bensat laskettu oikein, kun Petteri joutuu säästelemään bensaa? Onko se viimeinen kierros? Ei, ei. Kolme minuuttia vielä. Tän jälkeen tulee vielä ainakin yksi. Eli Petteri todellakin loppuu bensaa. Mulla on vielä 40. Porukko ei tankannut täyteen asti. Ei nyt täyteen, tietenkään. Mä luotin tuota noin niin muitten laskuihin ja ei ne vissiin nyt riittänyt. No siis Sami, ei se oo paljon täydestä vajaa kaikilla autoa. No. Tuko ei oo suora vauhti, johon saatanasti nopeet myy pääkkönen, mutta ei mitään toivoa ohi. Car stopped ahead. Oho. Toi jo. Go left. Rift that toilet. Car's a lap down. No joo, Larteen. That car's a lap down. Uusi maalainen. Pääseekö Petteri edes pitille tällä kierroksella? White flag ja loppuu bensa. Ei se loppunut, se vaan muutenkin. Ei se ainakaan ole vielä, se on hidasta. Mutta ei se ole vielä mennyt varikoon. Ehkä se meinaa, että se saa vielä säästettyä. Se on säästellyt nyt jo pari kierroksella. Joo. No, mulla on ihan vitusti liikaa bensa. Yksi kierros sitten liikaa. Vittu, mitä täällä tapahtuu? Joka suunnasta tulee auto. Joo, mä tankkasin ihan vitusti liikaa. Joo, mä pelkäsin, että tuli liian vähän, mutta se olikin kierros liikaa. Ei oo niin tarkka. No. Mulla oli joku yli 10 litraa liikaa. No joo. Mä enkin niinku hiffaa, että miten mä tän mukaan lasken. Onks se tää on pikakierros? Oh, tää on viime. Oho! Pääkkönen teki virheen. Mä oon tässä koko ajan säästänyt ihan turhaa sitten. Musta tuntuu, että Petterikin säästeli, kun se luulee, että tulee yksi kierros vielä lisää. Se oli aika lähellä. Joo. Koska nyt se on ajanut tänkin aikaan jo ihan täysin. Turhaa päästi kaksi autoa ohi.
Juu, vittu, siis miten mä laskin näin vielä enää vs? Mulla jää 13 litraa. Siin meni niinku tosta aika monta sijaa. Mulla on kato, au, au jee, sit alle sekunnin kärjestä. Yksi kiekka lisää, niin se ois voittanut. Olipa se ehjä kisa itseltä. Se yksi spinni tuli, mut... Mä vähän tottisimman siinä. No joo, en mä siinä oikeestaan menettänyt hirveesti. Toki tarvii vähän enemmän yrittää sen sit sen jälkeen. Teilläkin. Mut, no worries. Toi ei ollut mitään toivoa tästä pääkkösestä ohi. Mut ajattelin, että pakko on vaan yrittää joka muutkaan rinnalle, et jos se tekis virheen ja niin se teki. Hyvää taittelua, Jyri. Näköhän tänne. Menee toi Fordi niin kovaa suoralla, ettei pääty millään ole. Oli kyllä ihan helvetin hyvä toi setti, harmi että ei vaan kulje mihinkäs suoraan. Aika vähän damakea siitä ottaa. Sanokaa, että 25 saa pisteitä. Minne? Siis pisteelle pääsee 25, joo, niinkö? Pääsee. Joo, pääsee. Joo. Hienoa. Saatko pisteitä? Ei, mä oon 26. Ai, ai, ai. Mä olin just sanomassa, että onko 26. Kyllä. Näin kävi. Kultainen ananas. Oli kyllä ihan kerrankin kiva roadikisa. Yleensä ne on vaan paskaa. Oli ihan kivaa vai menikin vituiksi. Korvenranta tuli Alamäen jarruissa, se kunnon arkabreike ja vittu meti meikä. Niinku silleen oikeesti silleen. No mä kyttäsin aina sivusta ja sen kun näytti tulevan arkabreikseen, niin mä aina vaan annoin sen mennä. Joo. Vaikka menettäisiin jo, mutta kisa pysyy kasassa vielä.